mua avustaa tänään Oiva Ristimäki. Se on mua tossa. Mä aloitan. Se vois ottaa vähän tänne päin. Video on. Kiitos. Thank you.
mä oon tosiaan Joonas ja toi on Oiva. Mä katon vaan, että minkä biisin menee seuraavaksi. Mulla on täällä lista. Okei. Haluatko sä istua siinä? Eh. Okei. When you were there, I felt so helpless. The sound of your screams, I really felt your need for the help I could not provide. I said, then I said, I love you.
da baja una en vez de esa. I want somewhere.
Love comes in.
Yo. In James Speed. Loo. Kuuliks sä Loiva? Jaa, En mennäkään, en mä tiedä, joo. Mä heitän jollain, jos sä vedät. Joo, en mä, en mä sillä vedän. Mä venaan, että mun jalka ei enää niin puutunut. Mä koitan selittää jotain sillä aikaa. Mä oon Joonas Holmeen, toi on Oiva Ristimäki. Jos haluu, niin mun musaa, joka on kyllä siellä ihan elektronista musaa, siis niin sähköistä siis syntikoita, niin voi käydä kuuntelemassa osoitteessa joonasholmen.bandcamp.com. Mä tulin ja joo. Niitä kaikki you ja me, that could on disarm you with a smile and cut me like you want me to. Onks se niin? En
mä muista tarkalleen, mutta jos toi kamera, kun se kuvaa, josta pistää YouTubeen, niin jos se lukee Smash Bumpkin, se lisää, mutta se saa enemmän hittejä. Joten koitetaan. Näin siis on mun biisi. Sanoit, älkää lähtikö. Älkää lähtikö.